juttu. En mä tiedä, onko se enää mitä hito räppii. Mä tulin tänne vaan heittää näitä läppii. Eikä on meikät päässä mitä hito käppii. Ja se onkin se seuraava virhe. Niin kuin vaan vihreä tai joku valo. Niin kuin liikenteessä on se jalo. Ja kuuhun meikä tuli, vaan sanoo, että tiilitalo on vaan tulessa. Niin kuin jossain hito unessa. Ja sitä tsiigaat. Ja mietit, että onks tää niin kuin ihme massa Liisaa. No niin, hyvää iltaa katsojat. Ei mua paljon kiinnosta, minkälaista seittiä kudot sä täällä netissä. Mä oon tietenkin totusetsivä. Tänään totusetsivän tarkoituksena on mennä tuonne luontoon ja freestylin räppäilemään, harjoittelemaan vähän. Katsotaan mitä siitä seuraa. Ja seuraava virhe on tää, että luotat ihan liikasu tuottaa jäbää ja siihen joka niitä biittejä skruuvaa duunaa. Pitää oppiva muuvaa niitä ihmisiä ja niitä lanteita pyllyjä keinuttaa. Niin kuin jotakin hyllyjä täyttää meikä tät huipulta spittaa tät riimiä ja alkaa tulittaa. Mulla on ollut joku kuukauden ajan tämmönen tapa. Mä oon harjoitellut freestyle-räppäämistä tain 2-4 tuntia tuolla. Kaukana asutuksesta, kaukana kaikesta. Ja oon mä varmaan niinku joku hito farao tsekkaa mun kuoli naamiota. On se siinistä ja kultasta. Ja kun mut nostetti mullasta, niin etkö tajua, että on mun hattu musta. Ja pää on tietenkin täynnä kusta. Ja ehkä mun oikeestaan pitäis laulaa vaan jatsii. Eikä räppää, kun räppi on paskaa. Ja kuuntele, mitä sipuli jaskaa. Taaskaa, kun alkaa riimit tippuu, eikä tarvi nostaa Suomen vitu lippu, vaan tuleen pistää ja vittu nipistää itteensä. Onks mä hereilläkään? No en mä siitä tiiä, kun mä elän mun unelmaa täällä huipulla vaan. Ja kehitystä on kyllä tapahtunut. Mä oon pitänyt tätä maskia päässä. Ja kun sä räppää tämmönen maski päässä, niin se lisää sitä resistanssia siihen, kun sä hengität. Mikä sitten siinä vaiheessa, kun sun pitää mikkiä setittää oikeasti niin kuin nopeasti ja tarkasti. Ja tietenkin jos mun kanssa alkaa puhua jostain helvetin rahasta, niin pian puhutaan enemmänkin ehkä jostain moottorisahasta. Meinaa, kun puut alkaa kaatuu ja meikä lopulta tänne maahan maatuu. Ylipäätänsä mä huomaan se, että kun mä pidän nää tätä maskia, niin mun aivot toimii sukkelammin. Siis ylipäätänsä mä löydän sanat niin kuin nopeammin. Mä vähän kaikenlaisia muuttujia on yrittänyt selvittää siinä, että mikä oikeastaan tekee ihmisestä hyvän freestyle-räppäämisessä. Ja mä oon tajunnut, että no niitä muuttujia on no ainakin 20-50, joita sä voit niin kuin viedä parempaan suuntaan. Ja kun me mentiin vaan tästä risteyksestä, niin vasemmalle tuli vastaan pari narkomaania. Mut seuraavasta risteyksestä oikealle kun vaan käännyttiin, niin tuli vastaan kaksi narkoleptikkoa. Ja sen jälkeen kun me mietittiin sitä niin, että mitä sanottais noille hitto ennen kuin ne nukahteli. Mulla on yleensä ollut pari biittiä tossa meikä Zoomissa. En oo nimittäin ostamassa mitään ihan mitä tahansa kaiutinta tähän hommaan. Mä voisin sanoa silleen, että jos verrataan piirtämistä ja kuvataiteilua räppäämiseen, niin freestyle-räppääminen on vähän niin kuin sitä samaa vaihetta kuin mikä on se ihan ensimmäinen vaihe jonkun kuvan piirtämisessä. No, mikä sitten tekee hyvä freestyle-räppäri? Mä sanoisin, että siinä on ainakin kolme asiaa. Lue paljon, kirjoita paljon ja harjoittele paljon. Ja minkä takia näin? Niin siksi, että ainakin puolet niistä sanoista on sun käsissä, puolet on siellä sun suussa ja puolet on siis sivulla. Ja sitten kun sä vedät tästä vivusta, niin kohta alkaa kaikki ihmiset, jotka suru liputtaa yleisössä, kaivaa nivusistaan jotain. Ja tosta mä sanoisin sen, että jos sä vaikka heität joillekin oikeille ihmisille freestyle-rappia ja se ensimmäinen yritys menee pieleen, niin yritä toki uudestaan sen päivän aikana, mutta jos se menee napille, niin ei kannata yrittää uudestaan enää sen päivän aikana heittää kellekään toiselle ihmiselle freestyle-rappia. Pitää lopettaa niinku huipulla ja sinne me ollaankin nyt menossa. Teidän räppäämistaito ei oikeastaan liity siihen äänityskalostoon paljon mitenkään. Se räppäämistaito, se pitää löytää jostain muualta ja se on pitkä tie ennen kuin se löydetään eikä se tuu itsestään todellakaan kellekään. En mä tiedä, onko se enää mitä hito räppää.
läpii. Mä tulin tänne vaan heittää näitä läppii, eikä on meikät päässä mitä hito käppii. Ja se onkin se seuraava virhe, niin kuin vaan vihreä tai joku valo, niin kuin liikenteessä on se jalo. Ja kuuhun meikä tuli, vaan sanoo, että tiilitalo on vaan tulessa, niin kuin jossain hito unessa. Ja sitä tsiigaat ja mietit, että onks tää niin kuin ihmemassa Liisaa, ja meikä sinne hyppää, meinaa reikää. Ja tulin teitä vaan sanoo, että eikää, tee mitään virheitä, meikä ikinä oon mä niinku niga, ja sähän se tiedät mä.